kävin tänään tuossa Hatanpää sairaalassa. Ja kautta, en mä tiedä, onko se enää sairaala terveysasema, niin vähän flussa on ollut tässä näin. Terveisiä Nakkipipolle, Tipelle ja Topiakselle Lempäälään. Sano, että ota vähän Panadolia ja juo paljon. Vähän juon tuossa perkele. Hyvin menee. Ei neste tasapaino muuten kaihkua. Juodaan paljon nestettä joo. On se vähän taas. No. Jäi. Jatketaan meininkiä. Tiedät 2300. Tiedät kovere. Versaa vastia. Puseron, vaihda autos Volvoon. Siin on iso moottori, peräroottori. Nakkapäällysteiset penkit, vaihdekeppi, ratti. Pian istut yötä päivää Volvossas kuin tatti. Ja voit iloisesti monta maata kiertää. Et mieti kenttä.